Tervehdys! Kello loi 9 ja ollaan valmiita aloittamaan webinaaria Data näkyväksi oppeja vastuullisuusraporttien visuaalisuudesta. Mun nimi on Liisa Kolehmainen, mä oon vastuullisuusasiantuntija kestävän kehityksen toimisto Kaskasissa ja mä juonnan tämän webinaarin. Mun työ on pääasiassa sitä, että mä autan pääasiassa meidän yritysasiakkaita niiden erilaisissa vastuullisuusprojekteissa, kaikkea ohjelmista raportointiin ja vastuullisuusviestintään. Ja mun kanssa täällä on Ulla Eronen, joka sit puhuu tarkemmin nimenomaan visualisoinnin näkökulmasta, koska siitä minä en tiedä kovin paljon. Tänään me puhutaan visualisoinneista vastuullisuustyössä. Meidän ajatus on se, että hyvällä visualisoinnilla datasta saa ymmärrettävää, muistettavaa ja sellaista, että se johtaa toimintaan. Laitetaan seuraava kalvo. Sananen Kaskasista, jos ollaan jollekin uusi toimija. Me ollaan kestävään kehitykseen erikoistunut toimisto, joka työllistää noin 20 asiantuntijaa ja me tuetaan meidän asiakkaita kestävyysmurroksessa, erityisesti tiedon, osallisuuden ja luovien ratkaisujen avulla. Sitten vielä ohjelmasta ja käytännöistä. Meillä on tämmöinen napakka puolen tunnin webinaari, joka alkaa tosiaan näillä tervetuloa sanoilla. Mun jälkeen meidän Ulla Eronen, visuaalisen viestinnän asiantuntija, puhuu siitä, mitä me ollaan opittu vastuullisuusraporttien visuaalisuudesta, miten se tekee datasta ymmärrettävää ja sellaista, että se johtaa toimintaan. Tämän jälkeen meillä on lavalla vieraileva tähti Verneri Laakkonen, joka puhuu visuaalisuuden vaatimuksenmukaisuudesta ja on luvannut myös tuoda tuoreimmat terveiset Brysselistä. Sitä odotan tosi innokkaasti. Lopetetaan Q&Ahan, siihen on meille lopussa varattu aikaa. Muistetaan jättää kysymykset sen Q&A-toiminnon kautta, eli ei sinne chattiin hukkumaan muihin viesteihin, vaan nimenomaan Q&A-toiminnon kautta. Sitten sieltä me löydetään ne lopuksi ja saadaan Ullalta ja Werneriltä varmasti hyviä vastauksia. Tämä tilaisuus tallennetaan ja tämä tallenne lähetetään niille, jotka on rekisteröitynyt tähän webinaariin. Mutta sitten on aika päästä meidän tähtilavalle. Ole hyvä, Ulla, pääset puhumaan datasta ja siitä, miten se saadaan näkyväksi. Joo, kiitos vaan. Ja tosiaan kiva munkin puolesta nähdä näin paljon kiinnostuneita linjoilla kuuntelemassa. Mennään vaan heti asiaan. On ehkä näyttänyt siltä, että raportit ovat entistä raskaampia lukea ja vaikeampia ymmärtää tämän CSRD-direktiivin jälkeen. Ei tästä ehkä monet ollut huolissaan, mutta onko se pakko olla niin? Meidän vastaus tähän on ei. Se, miten uudet standardit käytännössä rajaavat raporttien ulkoasua, on yllättävän vähäistä. Tiedon esitystavoista standardi sanoo seuraavaa. Itse asiassa siellä on vain muutama maininta graafisesta esitystavasta. Ja näissäkään ei vaadita, vaan ehdotetaan kuviotyyppejä. Toisaalta jossain kohdissa erityisesti vaaditaan tietyn tyyppistä taulukkoa esitystavaksi. Mutta voidaan sanoa, että kunhan se vaadittu tieto löytyy, ja vaikka se vaadittu taulukko, kun sellainen on mainittu, ei mikään estä sen esittämistä lisäksi visuaalisesti havainnollisessa muodossa. Sitten hieman, millaisia kuvien pitäisi olla. Tähän haluan nostaa nämä yleiset periaatteet koskien tietojen laadullisia ominaisuuksia. Löytyy täältä tällaisesta kohdasta, lisäys B, jota täytyy noudattaa. Eli vaikka näissä ei puhuta visuaalisuudesta, koska tieto esitetään visuaalisesti, pitää näitä toki noudattaa siinäkin. Ja ehkä erityisesti tiedon visualisoinnin kannalta haluaisin nostaa nämä 3 kohtaa, joita tiedon visualisointi laadukkaasti tehtynä oikeasti tukee erinomaisesti. Eli siinä aina pyritään esittämään asiaa todenmukaisesti, neutraalisti, antamaan kokonainen kuva aiheesta, mahdollistetaan vertailuja ja yritetään esittää asiaa mahdollisimman selkeästi ja ymmärrettävästi. Ja tämä viimeinen, eli ymmärrettävyys, on ehkä isoin haaste raporteissa nykyään, johon tosiaan meidän mielestä voisi vastata tiedon visualisoinnin avulla. Tiedon visualisointi, mitä se on? Sen tehtävä on havainnollistaa ja selkeyttää tietoa. On tietyn tyyppistä tietoa, joka soveltuu siihen, esimerkiksi kvantitatiivista dataa, jota nyt on ehkä enemmän kuin aiemmin.
tai muuta monimutkaista tietoa tai vaikka rakenteita, joita voi järjestää ja selkeyttää visuaalisesti. Ja kuvatyyppejä on paljon tutuista tilastokuvioista uudenlaisiin, ja sopiva on hyvä valita tarkoituksen mukaan. Samasta datasta voi usein tehdä erilaisia kuvia, riippuen siitä, mitä halutaan juuri silloin verrata tai korostaa. Ja ehkä tärkeimpänä pointtina, mitä itse haluan aina nostaa, on, että visualisointia ei kannata tehdä vain kuvien takia. Eli kannattaa miettiä, milloin juuri se kuva auttaa esittämään sisältöä paremmin kuin teksti ja taulukot. Eli kuvalla on erilaisia vahvuuksia kuin tekstillä ja taulukolla. Se auttaa lisäämään ymmärrystä aiheesta ja antaa oivalluksia. Seuraavaksi esittelen hieman inspiraatioksi ja ideoinnin avuksi muutamia hyviä esimerkkejä. Olen koonnut näitä jostain Suomessa julkaistuista ja muualta EUsta uusimmista CSRD-raporteista. Ja kerron erityisesti kuvien kohdalla näistä visuaalisista valinnoista, jotka tekevät kuvista hyviä. Mutta kaikille sopivia täydellisiä malleja ei ole, vaan on hyvä miettiä aina sen oman tarpeen mukaan. Siksi näitä hieman erilaisia toteutuksia. Mä olen jaotellut näitä 3 teeman alle, jossa kussakin on tämmöisiä kysymyksiä, joihin raporteista usein etsitään vastauksia, johon visualisointi voi auttaa vastaamaan. Tässä ensimmäisenä. Millaisia kestävyysvaikutuksia yrityksellä on ja mitkä vaikutuksista ovat olennaisimpia? Tähän CSRD-raporteissa vastataan kaksoisolennaisuuden analyysin kautta. Tässäkin on paljon isompia ja pienempiä visuaalisia valintoja, joita voi tehdä, kun kuvaa suunnitellaan. Esimerkiksi tässä kohta seuraavilla esimerkkeillä näytän, että voidaan miettiä, että millä tarkkuustasolla analyysistä halutaan kertoa. Eli kun puhutaan näistä 2 akselista, millä aiheet katsotaan, että ovatko olennaisia vai ei, voidaan käyttää hyvin yksinkertaisesti tämmöistä taulukkoa, 4 solun taulukkoa, ne lajitellaan vaan, että on tai ei olennaisia. Tai sitten voidaan tehdä välisteppejä ja sitten lopulta tämmöinen pistekuvio, josta esimerkki, joka mahdollistaa kaikkein tarkimman vertailun. Tässä Telian esimerkissä on käytössä se yksinkertaisin jaottelu, eli vaaka-akselilla on taloudellinen olennaisuus ja pystyakselilla taas vaikutus ympäristöön ja yhteiskuntaan. Molemmat akselit on jaettu 2 olennaisuuden tasoon, matalaan ja korkeaan. Eli olennaisia ovat joko jommalla kummalla tai molemmilla näkökulmilla olennaiseksi katsotut aiheet. Tässä tämä solujen taustaväri korostaa tätä, eli tummalla pohjalla olevat aiheet on kaikki olennaisia ja tärkeitä. Ja kivana lisänä tässä on käytetty näitä värillisiä symboleita, joita onkin monella käytössä, eli ne auttaa vielä nopeasti hahmottamaan, mihin ESG-teeman aiheet liittyvät. Sitten hieman erilainen esimerkki Arlalta, eli tämä on se pistekuvio, jossa aiheet on sijoitettu liukuville asteikoille siinä analyysissä saatujen pisteytysten mukaan. Eli tämä mahdollistaa hyvinkin tarkan vertailun aiheiden välillä. Eli jotkut, jotka on olennaisia ja hyvin lähekkäin, niin voidaan katsoa, että onko toinen vaikka hieman taloudellisessa mielessä olennaisempi. Ja tässäkin on taustalla käytetty ruudukkoa merkkaamaan olennaisuuden rajoja, mutta rajoja voi merkata kyllä muinkin tavoin. Sitten niihin vaikutuksiin ja arvoketjuun. Yrityksen erilaisia vaikutuksia arvoketjussa voi visualisoida hyvin eri tavoin. Tässä taas 2 erilaista esimerkkiä. Ensimmäinen Ørstediltä, jolla on muuten erinomainen raportti, suosittelen tutustumaan. Tämä on tämmöinen tietokuvitus, jossa arvoketju on esitetty kuvitettuna maisemana ja vaikutukset on merkattu eri värisin palloin. Esimerkiksi mustat pallot numeroilla on negatiivisia vaikutuksia ympäristöön ja yhteiskuntaan. Ja tässä kuvitus tuo konkretiaa ja lisää ymmärrystä toimintaympäristöstä. Hyvä ratkaisu etenkin laajemmalle yleisölle viestittäessä. Sitten toinen esimerkki ääripäänä Heleniltä, hyvin yksinkertainen.
Tässä ylärivillä eli sarrakkeissa näkyy arvoketjun vaiheet, riveillä taas erilaiset vaikutukset ja näillä värillisillä palkeilla sitten voi löytää, että missä kohtaa arvoketju mikäkin vaikutus on merkittävä. Näin väreillä merkataan merkittävä, erittäin merkittävä tai ei merkittävä. Sitten seuraavaan aiheeseen. Eli nykyään vastuullisuusraporteissa olisi hyvä pyrkiä tavallaan kohokohtien sijaan antamaan lisäksi myös kokonaiskuva tilanteesta, eli mitkä ovat tavoitteet ja tilanne tällä hetkellä. Tässä yksi esimerkki siitä Fiskarsilta, eli jos jotkut esittää niitä vain numeroin, jotka on ehkä vähän vaikea nopeasti hahmottaa, kuinka lähellä tavoitetta on, niin erilaiset tavat visualisoida helpottaa sitä huomattavasti. Fiskarsilla on aika rajattu määrä näitä tavoitteita ja mittareita, eli se on kyllä helpottanut tämän asian visualisointia, kaikkea saatu yhdelle sivulle, näin. Ja tuossa keskellä olevasta mittaririvistöstä saa nopean yleiskuvan, eli oranssi väri kertoo, kuinka pitkä matka tavoitteeseen on vielä, tummasininen on, että mihin on päädytty. Ja tässä just se värin takia nopeasti erottuu vaikka tuolta, että kiertotaloustavoitteessa ollaan ehkä vielä muita hieman jäljessä, mutta muissa pitkällä. Mutta kiinnostavaa näihin liittyen on myös, pääseekö yritys tavoitteeseen nykyisin toimin vai tarvitaanko lisätoimia. Eli tuon edellisen kaltaiset kuvat ei kerro tätä. Tässä hyvin tuttu viivakuvio, joka toimii hyvin kertomaan esimerkkinä Colruyt-Copen raportista. Kuvassa näkyy päästöjen kehitys. Eli tummalla viivalla näkyy päästöjen kehitys tähän asti, vaaleammalla miten ennustetaan sen kehittyvän, ja katkoviiva taas näyttää tämmöisen trendiviivan tavoitteeseen, eli tätä vauhdilla pitäisi päästä tavoitteeseen, ja tästähän nähdään nopeasti, että hyvin etenee. Tässä kuvaamiseen liittyen haluan nostaa kuviotyypin merkityksen, joka ehkä kaikille ole niin tuttua. Tässä on keksitty esimerkki keksityillä arvoilla, jos on lähtökohta, nykytila ja tavoite. Eli pylväskuviosta on helppo verrata tavallaan yksittäisiä arvoja. Mehän nähdään, että keskimmäinen näyttää, että on ihan hyvin edennyt kohti kaikkein alinta tavoitetta. Mutta viivakuvio paljastaa sen vauhdin. Eli koska vuoden 2030 tavoitteeseen on enää 5 vuotta aikaa, paljastuu, että tähän astinen viimeisen 10 vuoden vauhti ei riitä. Eli viivan kaltevuus on viivakuviossa se, jota katsotaan ja joka kertoo, että nyt pitäisi ottaa pikkukiri. Mutta en halua missään nimessä sanoa, että pylväät on aina automaattisesti tapaväärä esittää. Ei ole. Esimerkiksi tässä S-ryhmän kuvassa ollaan jo hyvin lähellä tavoitetta. Eli ei tarvita viivakuvioa kertomaan, että onko kehitys tähän asti ollut hyvä. Ja tässä on hyvä pieni visuaalinen valinta tässä pieni väli pylväiden välillä. Sitten viimeiseen osioon. Millä keinoin tavoitteisiin on tarkoitus päästä? Tämä oli ainoa kuva, johon ESR:ssä oli valmis mallikuva, josta moni on ottanut mallia, ja se onkin oikein hyvä idea. Eli mitä tämä kuva kertoo on, vasemmalla näkyy lähtötaso, johon verrataan kaikkein oikein puolimaisena tavoite, ja välissä tällä tavalla portaina stepit, jolla on suunniteltu, että päästään tavoitteeseen. Ensimmäisenä steppinä useimmilla on, ja hyväkin olla tämä kasvu, eli ylöspäin mennään hieman, ja sen jälkeen jokainen steppi on eri toimi, joka vie lähemmäksi tavoitetta. Eli tässä päästään vertaamaan niiden eri toimien koko luokkia, ja ehkä myös luodaan uskottavuutta, kun kerrotaan tämä suunnitelma näin selkeästi. Ja tästä kivana lisänä on tämmöiset pienet piktogrammit, jotka ehkä auttaa vielä muistamaan, nopeasti hahmottamaan ja vielä lisäksi muistamaan, mitä nämä toimet olivat. Sitten hieman erilainen esimerkki vielä Fortumilta, jonka haluaisin nostaa värien käytön takia. Tässä on käytetty 2 vihreän sävyä. Tumma-vihreä liittyy Scope 3 oleviin päästöihin ja vaaleanvihreä Scope 1 ja 2.
Eli tästä hyvin nopeasti värien takia nähdään, että Scope 1 ja 2 niitä päästöjä on vähemmän ja myös ne toimet ovat pienempiä, mitä siellä voidaan tehdä. Ja nämä isommat toimet liittyy sinne Scope 3 päästöihin. Ja vielä tämmöinen esimerkki, joka näyttää, mitkä keinot ovat kaikista vaikuttavampia. Eli tässä on yksi esimerkki Keskolta. Tässä kuvaitaan pohjana on ehkä monille tuttu lievennyshierarkiaperiaate. Eli siinä erilaiset toimet priorisoidaan keskenään. Eli tavoitteena on aina ensin pyrkiä välttämään haittoja tai päästöjä, sitten vasta vähentämään ja aivan viimeisenä vasta hyvittämään. Ja tämä esitetään usein tällä tavalla kolmion muodossa, jossa tärkeimmät toimet on ylinnä. Eli tässä Kesko kertoo, mitä toimia heillä on liittyen ruokahävikkiin. Ihan ylimpänä on tärkeimmät toimet, eli millä tavalla pyritään estämään ruokahävikkiä jo etukäteen. Ja sitten erilaisia toimia liittyen ruokahävikin vähentämiseen ja lopulta sen käyttämiseen järkevällä tavalla. Sitten lopetan muutaman vinkkiin. Eli tämmöiset asiat toivon, että teille jää mieleen erityisesti. Hyvä on miettiä ylipäätään raportin kohdalla, mutta myös kuviin liittyen on, että miksi tätä vastuusraporttia ollaan tekemässä ja ketkä on sen kohderyhmiä. Eli kun nämä on selkeästi tiedossa, se auttaa myös ideoimaan niitä kuvia ja sitten suunnittelemaan niitä vielä visuaalisesti juuri sitä tarkoitusta vastaavaan. Kuvat on hyvä suunnitella osana sisältöä, eli oikeassa kohtaa ruvetaan myös miettimään, että mikä sieltä voidaan suunnitella kuvana. Ja koska aina ei ole niinkään, että kuvalla voidaan korvata teksti, usein tavallaan tarvitaan molemmat, niin ne kannattaa suunnitella tukemaan toisiaan, jolloin kuva ehkä antaa sellaisen nopean käsityksen, teksti taas sitten syventää ja tulkitsee asiaa. Ja kuva taas ehkä auttaa vielä, että asia jää mieleen, se tärkein tämmöinen havainto jää mieleen. Ja sitten, jos niitä visualisointeja tehdään, niistä kannattaa toki ottaa kaikki hyöty irti. Niitä voi käyttää muussakin vastuullisuusviestinnässä, esimerkiksi somessa. Ja vielä lopuksi haluan sanoa, että puhuin tosiaan vain tiedon visualisoinnista, eli visuaalisessa viestinnässä on paljon muita keinoja, esim. Miten taitoilla raportoista saadaan selkeä, helposti lähestyttävä, miten kuvituksella voidaan luoda vielä semmoista brändin mukaisuutta ja näyttävää tai tyylikästä tunnelmaa. Ja, kiitos. Noin. Lämmin kiitos Ulla älyttömän kiinnostavasta puheenvuorosta. Jos ja kun Ullalle varmasti jäi kysymyksiä, niin niitä voi laittaa tuon Q&A-funktion kautta. Meillä on lopuksi aikaa niistä jutella. Sieltä 100 uploadia, siitä tulee mullekin hyvä mieli. Sitten päästetään Verneri lauteille. Ulla puhuu meille visuaalisuuden näkökulmasta, ehkä enemmän niin kuin tekijän ja luovuuden näkökulmasta, ja sitten Verneri voi puhua tästä vaatimuksenmukaisuuden näkökulmasta. Verneri on kestävyysraportointiin erikoistunut juristi ja SustaShiftin perustaja. Tosi kiva, kun olet täällä meidän kanssa. Aloitetaan tällaisesta kivasta ja helposta kysymyksestä. Ullakin tuossa sanoi, että usein esimerkiksi näissä laatimista ohjaavissa standardeissa painotetaan sitä, että tietojen tulisi olla neutraaleja, eli mitään ei saisi korostaa, mitään ei saisi painottaa. Mitä tämä tarkoittaa visuaalisuuden näkökulmasta? No se ehkä lähinnä viittaa siihen, että se ei saa olla harhaanjohtava se tieto, eli se ei saa olennaisesti johtaa sitä raportin lukijaa harhaan. Eli kestävyysselvityksen tarkoituksena on saada oikea kuva niistä yrityksen olennaisista vaikutuksista. Ja tämä viittaa siihen, että esimerkiksi jos esitetään olennaisuuden arvioinnin lopputulos, niin siinä ei tulisi painottaa vain niitä positiivisia vaikutuksia, hävittää näin ne riskit ja negatiiviset vaikutukset. Ja sitten esimerkiksi jos pohditaan jotain kuvaajaesitystapaa ja halutaan näyttää, että meidän eteneminen on ollut hirveän vauhdikasta, vaikka se ei ole sitä todellisuudessa, niin tätä toteutetaan esimerkiksi sillä, että muutetaan skaalaa niin, että se ei ole 0-100, vaan esimerkiksi 60-70, ja sitten se sun vauhti 70-60 näyttää hirveän hurjalta siinä
siinä viivakuvaajalla, kun sitä on muutettu sitä akselia. Niin tällä neuvolla pyritään välttämään sitä, että näiden kuvaajien avulla ei luotaisi olennaisesti väärää kuvaa niistä todellisista vaikutuksista sille raportin lukijalle. Ja nämä saattaa myös olla asioita, mihin toi varmentaja saattaa puuttua, jos katsotaan, että ne voi antaa väärän kuvan niistä vaikutuksista. Kiitos. Otitkin puheeksi varmentajat. Onko tiedossa sellaisia tapauksia, missä varmentaja olisi puuttunut jotenkin visuaaliseen esitystapaan? Joo, me ollaan useimmalle listatulle yritykselle tehty näitä raportteja, joita on myös tilintarkastettu. Ja tilintarkastaja puuttuu kuvaajiin erityisesti silloin, kun teksti tai taulukko kokonaan korvataan kuvaajalla. Ja ei ole selvää enää yhteys sen tiedonantovelvoitteen ja sen annetun sisällön välillä. Ja tässä kannattaa olla hieman varovainen, eli suosittelen sisällyttämään sekä sen tekstin kautta taulukon ja kuvaajan, eikä poistamaan sitä taulua ja tekstiä, koska myös tilintarkastajat ovat ihmisiä. Ja heillä on sellainen tarkastuslista, mistä niiden pitää tarkistaa, että jokaiseen velvoitteeseen on vastattu. Ja sitten jos ne ei löydä niitä velvoitteen vastauksia kätevästi, niin niitä rupeaa harmittamaan. Ja sitten yhteistyö menee ikäväksi. Ja sen takia on hyvä, jos sieltä on selkeästi näkyy vaikka suluissaan, että mihin tiedonantovelvoitteeseen on vastattu. Ja tässä voi tehdä niin, että se varmentajalle lähtevä materiaali, niin siellä on mukana ne pienet velvoitesulut aina. Ja sitten voi olla niin, että siihen ihan lopulliseen julkaistavaan versioon niin voidaan heiltä pyytää lupaa, että ne suluissa olevat merkinnät siitä tiedonantovelvoitteen vastauksesta voidaan jättää pois sitten. Usein on niin, että tämä raportointi, varsinkin nyt tässä entisen ESRS-muodossa, niin vaatii aika tarkkoja tietoa vaikka tavoitteesta, ja sun pitää kertoa jokaisesta tavoitteesta tosi monta asiaa. Ja niin kuin visuaalisessa ja kommunikaation mielessä tämä voi olla vähän harmillista, kun se täyttyy kaikilla pikkutiedolla se kuvaaja. Ja sitten se olennainen viesti, mitä haluttaisiin viestiä, saattaa peittyä niiden takia. Mutta nämä on kaksi asiaa, joiden välillä on pakko tasapainotella. Eli sieltä pitää ilmetä sen standardin mukaiset vaatimukset tavoitteelle, esimerkiksi vaikka vertailuvuosi, mitä aikajännettä se koskee se tavoite, kuinka merkittävä se tavoite on, millä sitä mitataan. Ja näiden kaikkien asioiden täytyy välittyä sieltä raportilta, vaikka käytettäisiin kuvaajaa. Ja mikäli halutaan selkeä kuvaaja, missä on vähemmän tarkkuustasoa, niin täytyy tarjota myös se tarkan tarkkuustason vertailukohta sille kuvaajalle. Joo, kiitos Verneri. Mielestäni tosi hyvin painotettu sama, mitä Ullakin tuossa sanoi, että vaikka tietoja täytyy ilmoittaa tietyssä muodossa, niin siihen rinnalle voi ottaa sitten visuaalisempia esitystapoja ehkä sitten muille sidosryhmille kuin sille varmentajalle. Ja sitten vielä lupasit kertoa meille vähän siitä, että mitä Brysselissä tapahtuu ja on viime aikoina tapahtunut tähän raportointiin liittyen. Joo, eli kuten meidän viimeisessä yhteisessä webinaarissa käytiin vähän tuota omnibus-muutosta läpi, niin siinä tosiaan on tuonut vähän pyöritystä tähän kestävyysraportointikenttään. Hyvin yksinkertaisesti sanottuna, niin nämä listatut ja pieyhteisöt, eli nämä suurimmat yritykset, niin ne on edelleen tämän ESRS-raportoinnin piirissä, koskee lähinnä listayrityksiä ja sitten pankkeja ja vakuutusyhtiöitä. Ja käytännössä muut listaamattomat yritykset on vapautettu raportoinnista tilikausien 25 ja 26 osalta. Toinen asia, mitä tuossa kesän aikana tapahtui, niin tuli uudet ESR-standardit tai esitys niistä, jotka on tarkoitus hyväksyä tämän loppuvuoden aikana. Ja nämä uudet kevennetyt standardit koskettaisivat tilikautta 2027, mutta niitä saisi soveltaa jo tilikaudella 2026. Ja ollaan nyt vähän perehdytty näihin uusiin ESR-standardeihin, niin siellä on meidänkin toivomia kevennyksiä ja muutoksia siellä standardissa, niin mä uskon, että ne tulee olemaan hyvin tarkoituksenmukainen näille listatuille ja muille suuryrityksille. Ja samalla kesällä tuli suositus komissiolta, että näiden listaamattomien yrityksien raportointi voisi tapahtua tämän VSM-standardin mukaisesti, joka julkaistiin aikaisemmin tuossa vuoden aikana. Ja vertailukohtana niin siinä on noin 90% vähemmän tiedonantovelvoitteita kuin ESR-standardissa, niin varsinkin pienille yrityksille se on huomattavasti tarkoituksenmukaisempi raportoinnin viitekehys. Ja jos esimerkiksi haluaa aloittaa sitä raportointityötä, niin mä sanon, että VSM-raportointi on merkittävästi parempi kuin raportoimattomuus vastuullisuusraportoinnin muotona. Ja siinä on muutama peruste taustalla, eli siinä samassa komission suosituksessa todetaan, että vastuullisuuteen liittyvien tietopyyntöjen tulisi tulla VSM-standardin muodossa ja laajuudessa. Joka tarkoittaa sitä, että tällä VSM-standardilla sä voit vastata niihin yleisimpiin vastuullisuuteen liittyviin tiedonantovelvoitteisiin, mitä tulee vaikka asiakkailta. Jos osallistut kilpailutuksiin tai sulla on listayritysasiakkaita tai haluat viestiä kuluttajille, se on hyvä tapa vastata.
Ja se toimii myös taustana vaikka kestävään rahoitukseen, eli meilläkin on ollut tapauksia, missä vastuullisuusraportoinnin tuloksena ollaan saatu vihreitä joukkovelkakirjalainoja, jos on alempi marginaali, ja isossa projektirahoituksessa niin saadaan helposti esimerkiksi 13-kertaistettua sijoitettu pääoma, jos saadaan tämmöinen halvempi vastuullisen viitekehyksen laina tämän raportoinnin avulla. Eli myös hyvin pätevä peruste yritykselle ottaa käyttöön tätä raportointia, eli todennäköisesti siihen saatut pääomapanostukset saadaan takaisin esimerkiksi näiden vihreän rahoituksen viitekehyksien kautta. Mutta isossa kuvassa niin, että 25-26 osalta niin listaamattomat yritykset voi käyttää esimerkiksi tätä VSM-standardia. Sitä voi täydentää esimerkiksi olennaisuuden arvioinnin tuloksella, jos se on tehty. Ja sitten jos haluaa, niin se uusi kevennetty ESR-standardi tulee käyttöön tilikaudelle 27, ja sitä halutessaan voi käyttää jo ensi vuodesta, niin se voi olla ihan hyvä tapa lähestyä myös sitä raportointia. Ja vielä viimeisenä niin se listaamattomien yrityksien henkilöraja, eli minkä rajan yritykset tulevat raportoinnin piiriin, niin sitä ei ole vielä lyöty lopullisesti lukkoon, vaan se tapahtuu tämän loppuvuoden aikana, eli onko se 500 000 vai 3000 se henkilöstöraja, niin se nähdään sitten loppuvuoden aikana, ja se tulee olemaan se määräävä peruste. Tällä hetkellä erilaisten lähteiden perusteella Brysselistä, niin se todennäköisin on tämä 1000 työntekijää, mutta vielä tässä on monta kuukautta aikaa tehdä EU:ta kaikenlaista. Jännityksellä jäämme odottamaan, mutta hyviä uutisia siis Brysselistä. Nyt meillä on vielä muutama minuutti aikaa kysymyksille ja vastauksille. Sillä aikaa, kun te kirjoittelette kysymyksiä tuonne Q&A-toimintoon, niin voitaisiin aloittaa siitä, että mä tiedän, että meillä on paljon ihmisiä linjoilla, jotka työskentelevät esimerkiksi julkisella puolella tai joita muuten tämä standardi ei koske. Mites, haluatko sä Ulla vaikka aloittaa vähän siitä, että miten nämä neuvot, mitä tässä on jaettu, niin koskee sellaisia raportoijia, jotka ei raportoi tämän standardin mukaisesti? Mä oikeastaan näen, että aika monet näistä varmasti soveltuu, että ehkä eniten tämä kaksosolenneusanalyysi on tämmöinen, joka on pakollista, jos on CSRD:n mukainen, mutta oikeastaan mun nähdäkseni nämä muut asiat kyllä pitäisi soveltua kaikille, jotka vastuullisesti raportoi, jos tämän kaltaisia tietoja ollaan kerätty. Ja vastuullisuusraportoinnin tarkoituksena on olla vertailukelpoista, ja silloin lopulta yksityiset ja julkiset toimijat eivät niin paljon poikkea, eli samalla tavalla ne vaikuttaa ihmisiin ja ympäristöön. Ja sen takia olisi tärkeää saada vertailukelpoista tietoa näistä ympäristövaikutuksista ja sosiaalisista vaikutuksista, ja se tapahtuu helpoiten niin, että kaikki raportoi samoja lukuja samalla viitekehyksellä, jolloin niitä voidaan vertailla niitä. Ja vielä jos oikein voi tuottaa sen digitaalisesti merkityssä muodossa, niin silloin niitä voi koneellisesti vertailla automaattisesti, niin se on vasta kätevää sitten. Eli suosittelen kyllä näitä viitekehyksiä, ja ne voi tuottaa myös oman toiminnan kehittämiseen liittyviä hyötyjä. Eli esimerkiksi täällä raportoinnissa tunnistetaan omaan henkilöstöön tai asiakkaisiin liittyviä olennaisia vaikutuksia, riskejä ja mahdollisuuksia, ja suunnitellaan niihin liittyen sitten tavoitteita, mittareita ja toimia. Ja nämä voi toimia niin kuin vastuullisuusraportoinnin ulkopuolella myös tehokkaana viitekehyksenä sen oman liiketoiminnan tai muun julkisen toiminnan kehittämiseksi ja sen seuraamiseksi. Ja sitten me voidaan tehdä se näkyväksi sitten sen raportoinnin avulla. Joo. Otetaan vielä minuutin vastaus tällaiseen kysymykseen, että mä oon kuullut juoruja kaduilta, että yleisesti ottaen muualla Euroopassa on vähän visuaalisesti näyttävämmät raportit kuin Suomessa. Mistäköhän tämä johtuu? Ne keskimääräiset latausmäärät niillä kestävyysselvityksillä ovat toisistaan poikkeavia. Eli Suomessa vaikka toimintakertomusta voidaan ladata joitain tuhansia kertoja, jolloin per euro per lataus se panostus on sitten hieman erilainen, kun taas tämmöiseen kansainväliseen pörssiyrityksien raportteja seurataan hyvinkin tarkasti, ja niillä voi olla satoja tuhansia tai miljoonia latauksia. Ja silloin, jos ajatellaan niin kuin euro per lataus mielessä, niin silloin siellä on laajempi yleisölle, jolle pyritään viestimään sen raportoinnin avulla. Suomi on myös markkinoilla pienempi, niin täällä viestitään aktiivisesti muun kuin toimintakertomuksen avulla. Mutta muualla ollaan tarkkoja siinä, että pörssiyritykset julkaisee paljon tietoa vain toimintakertomuksen tai niin kuin vuosikatsausraporttien yhteydessä. Just näin. Sitten Ullalle vielä viimeinen kysymys. Millaisia vinkkejä voisit antaa raportin visuaalisuuden suunnitteluprosessiin?
No ehkä tavallaan kahta kautta voisi ruveta miettimään niitä mahdollisia kuvia. Yksi on juuri katsoa vaikka erityisesti ehkä niiden isoimpien yhtiöiden tai vaikka jostain blogipostauksesta hyviksi nostettujen raportteja, että millaisia kaikkia kuvia siellä on tehty. Mutta sitten toisaalta myös kannattaa miettiä ihan sieltä omista lähtökohdista, kun tunnetaan, että mikä juuri teille on tärkeää ja mitä haluaisitte nostaa esiin. Eli sellaisia kohtia laittaa muistiin, jos ei osaa itse miettiä, että millä tavalla sitä voisi visualisoida, ei ole ihan selvää numerodataa tilastokuvioon, niin niitä voi kuitenkin sit pallotella tiedonvisualisoinnin ammattilaisen kanssa. EFRAG julkaisi myös semmoisen 600 raportin listan, josta voi käydä katsomassa esimerkkejä. Siellä on aika monta. Joo, toi on hyvä. Seuraava kotiläksy sitten webinaarin jälkeen. Kello on tullut puoli. Meillä varmasti kaikilla odottaa päivän työt. Kiitos paljon webinaarissa, jossa vaihdat vielä seuraavan kalvon, missä näkyy niinkin tärkeä tieto kuin, että kiitos. Kiitos paljon kaikille webinaarista. Kiitos Verneri, että tulit taas meidän webinaariin vieraaksi. Jos tästä jäi kysymyksiä, niin meihin voi ehdottomasti olla yhteydessä joko me@kaskas.fi tai sitten mun maili löytyy myös tuosta kalvolta. Ja tallenne tosiaan lähetetään osallistujille ja niille, jotka ei päässyt osallistumaan, mutta rekisteröity webinaariin. Kiitos oikein paljon, ihanaa päivää kaikille ja pysytään mielellään yhteyksissä. Kiitos. Kiitos.